Tervetuloa testilaboratorioon. Tänään testataan pyykinpesoliinoja. Ilosta tullut tahra ja lapsiperheiden ikuinen suosikki ketsuppitahra. Lisäksi paidalle on jo ennestään vähän pulahtanut punaviini. Nämä tahrathan on sellaisia perinteisesti, että ne on tapana esikäsitellä ja peseskään ei ole tahranpoistoaine, joten nyt nähdään todella miten tässä käy. Noniin, eli ensin liina koneeseen, paita perään. Laitetaan 40 ohjelma, lyhennetään aikaa, koska ei ole täyskone. Noin, ja pannaan kone jyllä. No niin, paita on pesty ja kuivattu. Lähdetään tarkistamaan lopputulos. Täällä oli ketsuppitahra. Siitä ei ole enää järkeäkään. Marmelaadia leviteltiin tänne paikkeille, eikä sitäkään ole enää paidassa jäljellä. Sen sijaan täällä oleva punaviinitahra on edelleen löydettävissä. Punaviinille suositellaankin tahran esikäsittelyä. Vinkki punaviinitahroille. Kuivaa tahra huolellisesti, lisää tahraan suolaa. Se estää punaviiniä imeytymästä kankaaseen. Lisäksi hiero tahraan astianpesuainetta. Tämän esikäsittelyn jälkeen pese vaate pesuohjeen mukaisesti.